Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Liigaottelu Sport Ilves on juuri päättynyt 11 maalin otteluun. 5-6 Ilvekselle. Paikalla joukkueiden päävalmentajat Karri Kivi Ilves ja Ari-Pekka Pajuluoma Vaasan Sport. Kommentit illan pelistä. Karri voi aloittaa. No ehkä tämä peli kruunasi tämän koko viikon, että on kyllä meidän puolelta niin ollut tapahtumarikkain viikko kaikin puolin, kun oli se sporttipeli, ja missä tapahtui, ja KK-peli, hyvin voimakkaita muutoksia. Että jos hyvä keino saada valmentajalla niin kuin vuosia vuoden aikana lisää vähän enemmän kuin se yksi, niin tämä on kyllä kieltämättä. Ja tänään tämä peli haisi ihan alusta asti, että voi tapahtua kyllä ihan mitä vaan. Oli erikoisin peli senkin suhteen, että omiin kolisi siinä alussa maali edestä varmaan 3-4-2 oli eka erän jälkeen. Mutta kyllä meidän valmennuksen viesti oli niin ensimmäisen erän jälkeen kuin kakkoserän jälkeen, että nyt jokainen varmaan näkee, että tämä on semmoinen päivä, että kukaan ei tiedä mitä tapahtuu. Ja sitten kolmanteen erään vielä noin hyvä alku, niin hyvä voitto, erikoinen päivä. Ja tietysti Lehtoselta vielä tuohon loppuun, muutama sekkainen loppuun, niin makea pelastus. Että jääkiekko on jännää. Joo. Kiitos. Pajuluoma. Joo, oli tapahtumia. Oli vauhdikas ensimmäinen erä ja vähän vuorotelle. Käytiin tuolta tekemässä maaleja, mutta Oma fiilis on kuitenkin siitä pelistä semmoinen, ei mitään Ilvekseltä pois, mutta vähän niin kuin syötettiin itselle se paskamaku suuhun. Ei oltu ihan tehty niitä voittavia asioita niillä hetkillä, kun olisi voitu tappaa peliä, niin ei tehty ihan huolella. Ja sehän oppimista, se on ihan kylmä tosiasia niin itselle kuin tuonne koppiinkin, että miten pelataan sitten niillä kriittisillä hetkillä. Ja mä uskon vakaasti myös siihen, että sen takia ei ansattu sitä tasoitusmaalia, että ollaan vähän laiskan pulskeita tietyissä jutuissa, niin sitten ei myöskään onni ole myötä. Ja se on onneksi urheilus niin, että onni täytyy ansaita. Ja Ilves ansaitsi Lehtosen huippukopin siihen loppuun, se on ihan selvä. Onnittelut Ilvekselle voitosta. Karri, teiltä tippuu miehiä ennen peliä ja pelin aikana, ja kuitenkin molemmilla joukkueilla 11 päivään 6 peliä. Oot varmaan tyytyväinen, kuinka hyvin jätkät taistelivat loppuun asti. Joo, tuli vähän eri ruutuja tänään ja Lepaus esimerkiksi sentterinä, koska Tamminen ei pystynyt pelaamaan, niin erinomainen suoritus muun muassa. Ja sitten näillä pakeilla, jotka on just tullut mukaan, niin kuormat vaan kasvoi, kun Fladikin istui siihen alkuun sen kympin. Maalivahti Antti Lehtonen ei aivan saanut apuja tuohon alkuun omilta miehiltä pakeilta. Maalin edestä tehtiin maalia, niin kuin sanoit, ja luotto riitti loppuun asti, ja se palkitti teidät hyvillä torjunnoilla lopussa, että siinä tuli muutama huipputorjunta. Joo, ei tuommoisia vastaavia maaleja niin kuin noin montaa peräkkäin, niin vaikka sitä koko ajan painotettiin ja joka vaihdossa painotettiin, että nyt tulee siihen malliin, että täytyy olla valmiina. Niin sen takia me ei maalivahti edes vaihdettu, että mietittiin, että jos me nyt vaihdettaisiin 4-2 tilanteessa, niin se tarkoittaisi vaan, että se olisi joukkueen herätys, ei niin kuin maalivahdin juttu, mutta päätettiin, että jatketaan, että nyt pelaajien, niin kuin kenttäpelaajien kyllä nyt maksettava vähän velkaa takaisin Lehtoselle päin, ja hyvä, että päätös oli tämä sitten. Ja Maukalle sama juttu, 11 päivää 6 peliä, virheitä vähän tuli oman maalin edessä ja aika läheltä kans pääsi vastustaja tekemään maaleja. Ja tokaseras lopussa näytti vähän, että väsähti ainakin hetkellisesti ja Ilves pääsi takas peliin. Varmasti näkyy tämä rasitus pelissä. No joo, varmasti niin kuin molemmilla joukkueilla, mutta ei se ole syy niin kuin tappioon tai mihkään, että sehän on ilman muuta selvää, että pelit kuormittaa ja ei siinä ole mun mielestä mitään ihmeellistä. Mutta loppuun asti kuitenkin haettiin tasoitusta ja oli hyviä paikkoja siinä, että siinä mielessä taisteltiin viimeiseen asti.
No joo, siinä oli viimeiseen kymppiin, taisi olla 7 minuuttia ylivoima, että se nyt on ihan selvä, että siinä saadaan tiettyä momentumia, vaikka se vitonen vähän valuki hukkaan, mutta joo, ei se sitten loppupeleissä varmaan yrityksestä jäänyt kiinni, mutta sitä ei ansaittu tänään. Kiitos. Tämä oli vasta 3. peli tänä vuonna, että meillä kato katkee Tampereella se ajatus siihen, että me ei muistettu enää. En mäkään ollut tuommoista edes kiinnittänyt huomioon. Ja ensi viikko vähän helpottaa. Molemmat pelaa vasta perjantaina, niin täysviikko saa reenata, niin varmaan tulee hyvän saamaan sekin. Joo, varsinkin me odotellaan niitä meidän aivotärähdyspotilaita takaisin, kun niistä ei tiedä yhtään, niin ne, saadaanko Generousta ja Salmela ja kumppaneita. Niin. Kiitoksia. We'll see. Lehdistöllä kysyttävää. Pikakuulumiset Jyri Niemen tilanteesta, se nyt oli kohtuullisen pahan näköinen ja poistui kuitenkin omin jaloin, joskin horjuveen, mutta niin mikä oli hänen tilanne? Mä en tiedä, mä en nähnyt tuossa kopissa, että oliko siellä fyssari ja lääkärin kanssa toisessa. En nähnyt Jyriä, että mä en voi kommentoida yhtään mitään. Okay. Lehdistöllä muuta kysyttävää? Ellei, niin lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitoksia. Kiitos. Ja pelaajista paikalla meillä tänään puolustaja Toni Sund ja hyökkääjä Joel Kiviranta. Jolle aika eriskummallinen matsi, 11 maalia. Hyvä alku meiltä, pari maalia sulle itsellekin. Ja mihinkä se tänään kaatui? Vähän semmoiseen kurittomaan hurlumheihin, että siinä oli, meillä oli niinku homma hanskassa ja pari maalin johto, mutta sitten tuntui, että ei riittänyt meille se tänään, että piti päästä tekemään koko ajan lisää maaleja ja sitten puolustus unohtui. Ja noin se sitäkin ikään kuin lähtee tuommoiseen coast-to-coast arpapeliin, niin nyt jää luu käteen. Ja Ilves varsinkin kääntää aika hyvin peliä, niin menetettiin hyökkäys sinisellä koko ajan enemmän ja sieltä rupesi kääntyä peli. Just näin, se oli just sitä, että koko ajan oli niin kauhea tahto mennä tekemään lisää maaleja, vaikka siellä on jo peli on niin kuin hyvin meillä hanskassa ja just johtoasema, niin vähän olisi pitänyt malttaa ja pelaa fiksummin sitä. Sulla muutama peli huilia loukkaantumisen takia ja nyt paluu. Menohaluja ainakin oli ja näytti peli hyvältä omalta osalta. No pakkohan siinä olla menohaluja, kun äijät on painanut hienot pari matsia tuohon noin, niin kyllä se vähän niin kuin harmittaa, että ei päässyt itse mukaan niihin, niin nyt oli sitten tänään pakko näyttää, että täällä ollaan taas. Kiitoksia. Toni, sut palkittiin tuossa pelin alussa joulukuun liigan parhaana pelaajana. Se on aika harvinainen palkinto puolustajille, se oli itse asiassa 6. kautta aikoin, kun puolustaja palkitaan ensimmäinen Sportin pelaaja. Varmasti arvostat palkinnon korkealle. Joo, totta kai, että hieno palkinto ja silleen, mutta ei se mitään. En mä nyt tämän pelin jälkeen hirveästi sitä miettiä, mutta on se totta kai hieno. Joo, varmasti peli muutti vähän tilannetta, mutta mikä Ilveksestä tekee meille vaikein? Ne on aika paljon iskenyt maaleja meitä vastaan 4 peliin. Mennään kuitenkin yli 20 maalin, niin mikä tekee niistä meille niin vaikein? Niillä on taitavia hyökkäjiä. Et varsinkin se ykköskenttä on tosi taitava ja nopea. Ja ne pelaa hyvin siinä, niin kyllä se on varmaan se isoin syy. Teillä takana 11 päivää ja siihen 6 peliä plus uudet vuodet sun muut. Et siinä ei hirveästi ole kerennyt reenaamaan ja pelejä on ollut paljon. Sä pelaat isoja peliminuutteja joka pelissä. Näkyykö se tänään, tuntuko itsellä, että rupesi painamaan? No en mä nyt tiedä. Kyllä se ihan hyvin ainakin itselle tuntuu. Totta kai jos on vähän enemmän pelejä, niin voi olla, että rupeaa painaa vähän, mutta ei nyt ainakaan tänään nyt silleen hirveästi. Ja loppuun asti kuitenkin taisteltiin. Siinä oli hyviä paikkoja vielä tasoittaa, että Lehtonen otti hyvän kopin lopussa ja ylivoimaakin tarjottiin. Tällä kertaa se ei tuossa 3. erän lopussa sitten enää toiminutkaan. Pelin alussa se toimi erittäin hyvin. Joo, ja ainakin meillä oli ihan hyviä paikkoja tasoittaa, mutta tällä kertaa ei riittänyt. Kiitos. Lehdistöllä kysymyksiä. Tulostahan tuli myös, olisiko pitänyt olla
maltillisempi? No, totta kai siinä on niin kuin menohaluja, mutta ei niin kuin silleen maali edellä ei voi mennä tuolle. Siinä on niin kuin, jokainen pelaaja vastuus joukkueelle ja siitä, että pelataan yhdessä, niin siinä niin kuin, vaikka on kuinka paljon haluja, niin kyllä siinä niin kuin silti pitää se homma niin kuin tietyissä raameissa ja se kurialaisuus siinä. Sulla oli kannoit kultakypärää tuossa alkusyksyä, nyt se on kulkenut pelaajalta toisilla ja täällä on noussut tosi paljon niin vastuunkantajia. Ja mitä vertaat nyt, kun olet pitkäaikaisempia sporttilaisia, niin tätä joukkuetta, että onko tämä nimenomaan se poikkeava tilanne, että nyt näitä vastuunkantajia niin todella tulee nyt? No on tietysti, että nyt on niin kuin laajalla rintamalla paljon onnistumisia ja on niin kuin sellainen yleisfiilis joukkueessa on hyvä ja se just ruokkii sitä, että meillä on paljon onnistumisia ja mä luulen, että se on niinku just se aikaisempi kausi verrattuna se poikkeuksellinen asia nyt täällä. Ja joo, se tekee tuosta laajuutta. Kyllä. Myös siinä sitten, että joo. Minkälaisen arvosanan tähän mennessä annat itsellesi? Sulla on ollut kuitenkin taas muutama poissaolojaksokin ja sä oot sitten tullut aina takaisin sieltä ja nytkin hyvä nousu tuossa. Ja no itselle varmaan semmoinen välttävää, että ei ole niinku ollut rikkonainen kausi ja ei ole oikein meinannut saada siitä omasta tekemisestä ja siitä rytmistä kiinni, mutta nyt ollaan terveitä ja nyt täytyy taas uskoa parempaan huomiseen ja koittaa tehdä kaikki niin kuin pystyy. Kiitos. Muita kysymyksiä? Ellei, niin lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos.